rauhaa teille kaikille. Siellä Ugandassa usein trooppinen vesisade on hyvin ankara, mutta ei se sentään näin sakea ole kuin täällä Suomessa tänäkin iltana. Kiitos, kun rohkenit lähteä tuohon sakeaan ilmaan ja tulla tänne Betaniaan tänä iltana. Olemme käyneet läpi näitä asioita ensimmäisessä Mooseksen kirjassa. Olen tehnyt näistä tällaiset monisteet myöskin, ja nyt tämän kokouksen jälkeen niitä on jälleen saatavana. Valokopiokone on taas terve. Ja jos joku haluaa tutkia oikein kotonakin näitä asioita, niin tulee ottamaan tällainen kopio. Olemme tutkineet Abrahamin elämää ja Iisakin elämää. Jumala sanoo, että hän on Abrahamin Jumala, Iisakin Jumala ja Jaakobin Jumala. Että me ymmärtäisimme, minkälainen Jumala on ja miten hän toimii, niin tutkitaanpa näiden miesten elämää, heidän elämänsä johdatusta ja tapahtumia, niin me löydämme Jumalasta monia piirteitä, jotka ovat hyvin mielenkiintoisia. Hän on sama tänäänkin, ja hän haluaa olla sinun Jumalasi yhtä hyvin kuin Abrahamin Jumala ja Iisakin Jumala. Luemme kaivoista, joista tuli riitaa. Ensimmäinen Mooseksen kirja, luku 26. Luku 26, jakeesta 15 eteenpäin. Ja filistealaiset tukkivat kaikki ne kaivot, jotka hänen isänsä palvelijat olivat kaivaneet hänen isänsä Abrahamin päivinä ja täyttivät ne mullalla. Silloin Abimelek sanoi Iisakille, mene pois luotamme, sillä sinä olet tullut paljon väkevämmäksi meitä. Niin Iisak lähti sieltä ja leiriytyi Gerarin laaksoon ja asui siellä. Ja Iisak kaivatti uudelleen auki ne vesikaivot, jotka hänen isänsä Abrahamin päivinä olivat kaivetut, mutta jotka filistealaiset olivat Abrahamin kuoltua tukkineet ja antoi niille jälleen ne nimet, jotka hänen isänsä oli niille antanut. Ja Iisakin palvelijat kaivoivat laaksossa ja löysivät sieltä kaivon, jossa oli juoksevaa vettä, mutta Gerarin paimenet alkoivat riidellä Iisakin paimenten kanssa sanoen, vesi on meidän. Niin hän kutsui kaivon Eesekiksi, koska he olivat riidelleet hänen kanssaan. Sen jälkeen he kaivoivat toisen kaivon ja joutuivat riitaan siitäkin, niin hän antoi sille nimen Sitna. Nimet merkitsevät riita ja vihollisuus. Sitten hän muutti sieltä pois ja kaivoi vielä yhden kaivon. Siitä ei syntynyt riitaa. Sen tähden hän nimitti sen Rehobotiksi ja hän sanoi, nyt Herra on antanut meille tilaa, niin että voimme lisääntyä maassa. Kaivon kaivaminen oli muinainen tapa merkitä ympärillä oleva maa-alue omakseen. Kaivojen tukkiminen taas merkitsi sodan julistamista ja karkoittamista alueelta. Iisak kaivatti auki isänsä kaivot, jotka vihollinen filistealainen oli tukkinut. Tätä sanan kohtaa on verrattu herätysliikkeen ensimmäiseen sukupolveen, joka kaivoi esiin totuudet, mutta vihollinen on tukkinut kaivot. Toisen sukupolvan tehtävä nyt olisi kaivaa auki jälleen nuo tukitut kaivot ja siten säilyttää pioneerisukupolven avoimet lähteet. Kun helluntaiherätys alkoi, kun metodistiherätysliike alkoi, kun pelastusarmeija alkoi, se alkoi ja ne alkoivat valtavilla herätyksillä. Suuret ihmisjoukot kokoontuivat, tunkeutuivat kuuntelemaan Jumalan sanaa, oli herätyksen ilmapiiri.
Kaivot olivat avoinna. Tuoretta raikasta vettä saatiin. Mutta mitä onkaan tapahtunut? Onko vihollinen tukkinut kaivot? Heino Ahonen ja Toivo Heikkinen keskustelivat Kuopion ensimmäisistä herätyksistä. Siellä Kuopion helluntaiseurakunnan ensimmäisessä rukoushuoneessa, joka oli tavattoman pieni. Seinät olivat jonkinlaista pahvia siniseksi maalattua. He kertoivat, että talvipakkasilla kokoushuone oli niin tupaten täynnä ihmisiä, että ovikin oli auki, ei mahtunut kiinni, ja ovesta tuli pakkashöyryä, joka tiivistyi seinille ja valui vetenä alas, ja valtava herätys ja voima oli huoneessa. Profetoitiin. Yhtäkkiä saattoi tulla kohti käyvä sanoma jostain päin kokoushuonetta, sitten toinen ja niin edelleen. Ilmapiiri oli sähköinen, kun pyhän hengen voima lepäsi ihmisjoukon yllä. Kaivot olivat auki ja tuoretta vettä saatiin juoda. Mutta tänä päivänä, kun kaipaavat ihmiset tulevat kokoushuoneeseen, he tuntevat, ei täällä ole vettä, mikä minun janoni tyydyttäisi. Ja niin huoneet ovat tyhjinä. Luen Raamatusta todellisesta helluntaista. Se on kirjoitettu 1. Korintolaiskirja 14. luku. Todellinen helluntaikokous on tällainen. 1. Korintolaiskirja luku 14, jakeesta 26 eteenpäin. Kuinka siis on, veljet, kun tulette yhteen, on jokaisella jotakin annettavaa, jokaisella. Millä on virsi, millä opetus, millä ilmestys, mikä puhuu kielillä, mikä selittää, kaikki tapahtukoon rakennukseksi. Jos kielillä puhutaan, niin puhukoon kullakin kertaa vain yksi tai enintään, tai vain kaksi tai enintään kolme ja yksi kerrallaan ja yksi selittäköön. Mutta jos ei ole selittäjää, niin olkoot vaiti seurakunnassa ja puhukoot itselleen ja Jumalalle. Profetoista saakoon kaksi tai kolme puhua ja muut arvostelkoot. Mutta jos joku toinen siinä istuva saa ilmestyksen, vaietkoon ensimmäinen. Sillä te saatatte kaikki, huomaa, te saatatte kaikki profetoida, toinen toisenne jälkeen, että kaikki saisivat opetusta ja kaikki kehoitusta. Ja profeettain henget ovat profetoille alamaiset, sillä ei Jumala ole epäjärjestyksen, vaan rauhan Jumala. Tällaista oli alkuseurakunnan helluntaikokous. Se on vähän toisenlaista kuin tänä päivänä, kun Rouhiainen yksin paasaa tunnin ja toiset istuvat kuin vahakabinetissa vahanuket. Siellä Lontoossa on vahakabinetti, siellä on ihan ihmisen näköisiä ukkoja ja mummoja ja lapsia, niillä on vaatteet päällä, silmät tuijottavat, eivätkä kuitenkaan katso, korvat on päässä, eivätkä kuitenkaan kuule, minkälaista elämää. Kyyneleet eivät tule silmistä. Me olemme menettäneet helluntai pyhän hengen voiman, koska kaivot ovat tukossa. Meillä on herätysliikkeiden entiset kokoustavat. Ja ulkonaiset muodot, ne ovat kyllä säilyneet, laulut ja kokoustyyli, kaanaan kieliset puheen parret, mutta henki ja elämä on poissa, sillä kaivot ovat tukkeutuneet, vihollinen on ne tukkinut. Tuolla Ugandassa on tapana, tai on ollut tapana sisällissotien aikana heittää ruumiit kaivoihin ja vesilähteisiin ja jokiin ja kaikenlaisiin lammikoihin. En arvaa,
Minkälaiseksi vesi muuttuu, kun siinä ruumis on tai kasa? Kaivot on täys kaikenlaista roinaa, niitä pitäisi ruveta kaivamaan auki. Me laulamme, Jeesus on sama. Kyllä varmasti hän antaisi herätyksen, jos kaivoja alettaisiin kaivaa rukoillen Herralta herätystä. Profeettoja alkaisi tulla. Nyt jos joku profeetta profeetoi, heti sanotaan, se on väärä. Älkää kuunnelko, ei tarvitse sitä kuunnella. Kyllä hänellä voi olla profeetan henki, Jumalalta tullut profeetian lahja, mutta kaikki me olemme lapsia ja kehitys. Tarvitaan kehitystä. Niin profeettakin. Tarvitsee opetusta ja kehitystä ja kasvamista, kun vähän aikaa sitten eräs täti tuolla alakerrassa sanoi, että kyllä hän muistaa, kun se Rouhiainen ensimmäisiä kertoja todisti, niin kyllä se oli alkeellista. Minä sanoin, että vai niin. Kyllä se profeettakin tarvitsee kasvamista ja kehitystä. Voi olla aivan oikea profeetta ja Jumalan henki hänessä, profeetia henki, mutta hän tarvitsee kehittyä ja kasvaa ja opetusta. Meidän tulee kaivaa nuo kaivot auki, niin kuin Iisak kaivoi isänsä kaivot ja antoi jälleen ne nimet, mitkä hänen isänsä oli niille antanut. Sitten huomaamme, että näistä siunauksen kaivoista riideltiin. Iisak kaivoi kaksi omaa kaivoa, ne olivat hänen omaa yrityksensä, ja niistä tuli riitaa. Välttääkseen ilmisodan Iisak lähti ja jätti nuo riitelijät ja väistyi pois. Usein, kun on tapahtunut, että kun mennään jollekin alueelle, siellä toiset uskovat, sanovat, tämä on meidän reviiri, mitä sitten tänne tulee? Tämä on meidän alue. Tässä he sanoivat, vesi on meidän. Vedestä tuli riitaa. Ei siitä pitäisi riitaa tulla. Kyllä lääniä on. Ei voi olla jonkun omaa aluetta jossain päin. Sitten huomaamme, että Iisak viimeiksi kaivoi Beersebassa auki isänsä Abrahamin 7 kaivon. Se oli Abrahamin kaivama ja siitä sitten ei tullut riitaa. Ja sinne Iisak jäi tuonne Beersebaan, jossa Olavi Syvänöllä tänä päivänä on se raamattukauppa, joka nyt poltettiin. Sitten menemme eteenpäin. Luvun lopussa, luku 26, luemme jakeet 34-35. Kun Esau oli 40 vuoden vanha, otti hän vaimoikseen Jehuditin heettiläisen Beerin tyttären ja Baasematin heettiläisen Eelonin tyttären. Näistä tuli Iisakille ja Rebekalle katkera suru. Heettiläiset naiset, joita Esau otti puolisokseen, olivat epäjumalan palvelijoita. Heettiläisten jumala oli aurinkojumala ja seksin jumala, joita palveltiin. Varmaankin he taivuttivat Esaun sitten palvelemaan näitä epäjumalia ja riitelivät Iisakia ja Rebekkaa vastaan, jotka koittivat ohjata heitä elävän Jumalan etsimiseen ja palvelemiseen. Erimielisyys perhepiirissä oli niin raskasta, että Rebekka äiti masentui ja sanoi, jos näin on, miksi minä elän? Hän halusi kuolla, oli niin masentavaa nämä miniät. Rebekka ja Iisak ovat niiden monien uskovien äitien ja isien kanssa sisar ja kanssa veli ja edelläkävijöitä, jotka ovat kärsineet katkeraa surua nuortensa avioliittojen ja avoliittojen johdosta jumalattomien ihmisten kanssa.
Samoin Rebekka, joka edustaa Raamatussa seurakuntaa. Seurakunta on joutunut myöskin suremaan monien nuorten avioliitoista epäuskoisten kanssa. Käännämme lehteä lukuun 27 ja luemme varastetusta siunauksesta. Siunauskin voidaan varastaa. Kun Iisak oli tullut vanhaksi ja hänen silmänsä olivat hämärtyneet, niin ettei hän enää voinut nähdä, kutsui hän Eesaun vanhemman poikansa ja sanoi hänelle, poikani. Tämä vastasi hänelle, tässä olen. Niin hän sanoi, katso, minä olen tullut vanhaksi, enkä tiedä, milloin kuolen. Ota siis aseesi, viinesi ja jousesi ja mene kedolle ja pyydystä minulle riistaa ja laita minulle herkkuruoka minun mieliruokani ja tuo se syödäkseni, että minä siunaisin sinut ennen kuin kuolen. Ja Rebekka kuuli sen. Tässä Iisak luuli, että hän jo kuolee. Kukaan meistä ei tiedä kuolemansa päivää. Ei uskovainen eikä uskomaton. Sitä ei ilmoiteta. Jumala on salannut sen meiltä. Vain muutama henkilö Raamatussa on saanut tietää kuolemansa etukäteen, ja niitä ovat Aaron ja Mooses. Heille Jumala sanoi, minä otan sinut pois nyt. Mutta Iisak sanoi, katso, minä kuolen. Ja kuitenkin hän eli tämän jälkeen vielä 42 vuotta. Hän erehtyi, vaikka oli profeetta. Monta kertaa me väsyneenä, masentuneena me, voi, olisikohan jo minunkin aika kuolla. Ja oikeastaan toivomme sitä, ja kuitenkin on vielä Jumalan tarkoitus, että me elämme monta vuotta. Muistattehan te, kuka toivotti itselleen kuolemaa? Se oli profeetta Elia siellä erämaassa, sanoi, Herra, ota pois minun henkeni. Tätä hän rukoili. Hän oli Jumalan ystävä ja hänen rukouksensa kuultiin, mutta Jumala on niin huumorin tajunnut, että tämä mies ei koskaan kuollut. Hän ei koskaan kuollut, vaikka rukoili kuolemaa. Hänet temmattiin täältä elävänä tulisissa vaunuissa Jumalan luokse. Niiden esikuvana, jotka temmataan Jeesuksen tullessa, ruumiineen päivineen. Ja Eliaa ei enää löytynyt mistään. Ja niin sitten Iisak lähetti Eesaun metsästämään hänelle aistia, mutta Rebekka kuuli tämän ja teki juonen. Hän käski Jaakobia pyydystää 2 vohlaa. Vohla on vuohen vasikka tai vuohen poikanen. 2 nuorta, äskettäin syntynyttä vuotta, ja Rebekka äkkiä valmisti niistä herkkuruuan miehelleen. Iisakille hän kyllä tiesi, minkälaisesta ruuasta mies tykkää. Hän oikein vahvasti mausti nuo ruuat itämaisilla mausteilla ja herkullinen tuoksu levisi ympäristöön. Mutta näin tehden Rebekka ja Iisak ottivat elämän ohjakset ja kohtalon omiin käsiinsä, yrittäen pettää ja saada siunaukset petoksella. He eivät odottaneet Jumalan aikaa. Ja näin tuota sokeaa vanhusta pettäen varastettiin siunaus. Se on kyllä aika törkeä teko, kun sokeaa petetään. Jumala ei osallistu milloinkaan valheeseen, petokseen ja näyttelemiseen. Kavaluudella ja kepulikonsteilla ei siunauksiin päästä. Todellista siunausta tällaisista ei tule. Vain Herran edessä polvillaan viipyen voidaan päästä siunauksiin. Voi olla, että kun meiltä on todellinen voima poissa,
Ja kuitenkin me tiedämme, että ennen sitä on ollut. Meillä on ulkonaiset raamit jäljellä. Me yritämme mahdollisesti tempuilla päästä siunauksiin. Tai näyttelemisellä. Taikka jonkunlaisilla, niin kuin Iisak, tällaisella petoksella, että hän kääri sen vuohen nahat tähän ranteisiin ja vei herkkuruuan isälleen ja sanoi isäni, tässä on nyt sitä herkkuruokaa, mitä pyysin. Jaakob alkoi epäilemään. Tässä ei nyt ole kaikki ihan kohdallaan. Anteeksi, Iisak. Hän sanoi, ääni on Jaakobin ääni, mutta kädet ovat Eesaun kädet. Jos joku esittää joulupukkia, niin kyllähän me tiedämme, että ei se joulupukki ole se, joka siellä naamarin takana on. Ja yritämme tunnistaa, kuka on nyt joulupukkina. Sitten Iisak sanoi, oletko, jakeessa 23, eikä Iisak tuntenut häntä, sillä hänen kätensä olivat karvaiset, niin kuin hänen veljensä Eesaun kädet, ja hän siunasi hänet. Kyllä todella mahtoi olla karvainen kaveri se Eesau, kun vuohen karvat oli tässä nahkat, ja tällä tavalla tunti, joo, kyllähän se Eesau on, tämä on minun poika. Vielä hän kysyi, oletko sinä todella minun poikani Eesau? Hän vastasi, olen. Selvä valhe. Ja tämä oli Jaakob. Ja Raamattu sanoo, Jumala sanoo itsestään, minä olen Jaakobin Jumala. Iisak epäili. Ääni oli ihan kuin Jaakobin, mutta kädet oli Eesau. Vaellus ja todistus pitäisi olla yhtä. Se pitäisi olla samanlaista. Kun on vaellus vähän erilaista, mutta todistajapaikalla sitten ollaan toisenlaiset, niin se vaellus pitäisi olla tuon tunnustuksen mukaista. Ettei ääni ole Jaakobin ääni ja kädet Eesaun. Sitten vanha Jumalan mies Iisak profetoi. Hän ennusti. Ja vaikka hän luuli, että hän ennustaa Eesaulle, niin todellisuudessa hän ennustikin Jaakobille. Ja Jaakob on nyt Israelin kantaisä, jolle nämä asiat ennustettiin 10 asiaa, jotka vasta tulevaisuudessa toteutuvat. Nämä eivät ole vieläkään toteutuneet nämä 10 asiaa. Hän ennusti. Ja nämä ennustukset koskevat myös aika paljon uudesti syntyneen uskovan elämää, joka on siirretty taivaallisiin Kristuksessa. Ensinnäkin taivaan kastetta, toiseksi maan lihavuutta, kolmanneksi yllin kyllin jyviä, neljänneksi yllin kyllin viiniä. Viini on pyhän hengen vertauskuva Raamatussa. Tuore taikka uusi viini. Viidenneksi, kansat palvelkoot sinua. 6. Kansakunnat kumartakoot. 7. Ole veljesi Herra. 8. Veljesi kumartakoot sinua. 9. Kirottu on sinun kiroajasi. 10. Siunattu sinun siunaajasi. Ja tämä sanoma oli Jumalalta ja koski tulevia polvia Israelin kansaa, juutalaisia. He eivät ole vielä sisällä näissä siunauksissa, mutta ne tulevat vielä heidän kohdalleen. Ja Eesau myöhästyneen tulee sitten paistin kanssa. Isäni, tässä on nyt se herkkuruoka. Luku 27 jae 30. Yksi. Ja hänkin laittoi herkkuruuan, vei sen isälleen ja sanoi isälleen, nouse isäni ja syö poikasi riistaa, siunataksesi minut.
Hänen isänsä Iisak kysyi häneltä, kuka olet? Hän vastasi, minä olen poikasi Eesau, sinun esikoisesi. Silloin Iisak säikähtyi kovin ja sanoi, kuka sitten oli se metsästäjä, joka toi minulle riistaa, niin että minä ennen kuin sinä tulit, söin kaikkea ja siunasin hänet siunattu, hän myös on oleva. Kun Eesau kuuli isänsä sanat, puhkesi hän valittamaan äänekkäästi ja haikeasti ja sanoi isälleen, siunaa minutkin, isäni. Mutta hän vastasi, veljesi tuli kavalasti ja riisti sinulta siunauksen. Niin hän sanoi, oikeinpä häntä kutsutaankin Jaakobiksi, sillä hän on nyt kahdesti minut pettänyt, esikoisuuteni hän on minulta vienyt. Ja katso, nyt hän riisti minulta myöskin siunaukseen. Ja hän kysyi, eikö sinulla ole mitään siunausta minun varalleni? Eesau Raamatussa edustaa tämän maailman ihmistä, jolla ei ole todellista uskoa. Eesau nyt tuo tämän herkkuruuan myöhästyneenä isälleen saadakseen siunauksen. Mutta eihän vanha isä jaksanut enää toista paistia syödä, vaan hän säikähti kovasti. Minkä takia Iisak säikähti kovasti? Sen takia, että hän tiesi Jumalan tahdon, että vanhempi on palveleva nuorempaa. Tämä profetia tuli Rebekalle jo ennen lasten syntymää, ja se tiedettiin koko suvussa. Siunaus ei ollut leikin asia, eikä sitä saanut kenelle tahansa antaa. Ja nyt Iisak säikähti, kun oli tekemäisillään ruuan, herkkuruuan tähden siunaamaisillaan väärän henkilön Eesaun. Sen takia hän säikähti kovasti. Ja sen takia hän myös jätti tuon siunauksen voimaan, joka koski Jaakobia. Eesau itki, mutta ei se ollut parannuksen itkua. Parannuksen itku on katumuksen itkua ja johtaa pelastukseen ja parantumiseen, mutta Eesaun itku oli katkeraa pettymyksen ja vihaan kyyneleitä. Ei se johtanut Eesaun pelastumiseen, vaan vihan murhan himoon. Ja Iisak profetoi myös Eesaun tulevaisuuden, ja hänen profetiaansa sanotaan, että ne olivat uskon kautta tapahtuneet. Hebrealaiskirjeen 11. luku ja 20. Uskon kautta antoi Iisak Jaakobille ja Eesaulle siunauksen, joka koski tulevaisiakin. Hebrealaiskirja 11.20. Siis profetoiminen tapahtuu uskon kautta. Ja nyt uskon kautta Iisak profetoi näille molemmille pojille. Ja kuunnelkaa, minkälainen oli Eesaun kohtalo. Katso. Jakeessa 39. Katso, sinun asuin sijasi on oleva kaukana lihavasta maasta, ja vailla taivaan kastetta ylhäältä. Miekkasi varassa sinä olet elävä ja palveleva veljäsi, mutta valtoimena kierrellen sinä riisut hänen ikeensä niskaltasi. Kuivaa erämaata on elämä ilman Kristusta. Tällaista on uskomattoman ihmisen elämä. Kaukana lihavasta maasta, vailla taivaan kastetta. Ja tällainen on myös arabikansojen osa Eesaun jälkipolvien. Mutta miekkaan he tarttuvat hyvin helposti. Eesau alkoi nyt vihata Jaakobia. Ja tähän vihaan oli luonnollinen syy. Jaakob oli pettänyt hänet. Viha juutalaisia kohtaan periytyy polvesta polveen, ja jos me olemme rehellisiä, eivät juutalaiset suinkaan viattomia ole. Kyllä he monta kertaa ovat Jaakobin lapsia oveluudessa ja taitavuudessa ja petoksissa. Ja niin alkaa Jaakobin pakomatka. Syy Jaakobin pakomatkaan on
tämä Eesaun viha. Hän tahtoi tappaa Jaakobin. Luen jakeesta 41 eteenpäin. Ja Eesau alkoi vihata Jaakobia siunauksen tähden, jolla hänen isänsä oli hänet siunannut. Ja Eesau ajatteli itsekseen, pian tulee aika, jolloin suremme isäämme, silloin minä tapan veljeni Jaakobin. Mutta Rebekalle ilmoitettiin hänen vanhemman poikansa Eesaun aikeista, ja hän kutsutti luokseen nuoremman poikansa Jaakobin ja sanoi hänelle, katso, veljesi Eesau uhkaa kostaa sinulle ja tappaa sinut. Kuule siis, mitä sanon poikani, nouse ja pakene minun veljeni Laabanin luo Harraniin ja jää hänen luokseen joksikin aikaa, kunnes veljesi kiukku asettuu. Tämä oli syy, että Jaakob lähti kotoaan. Nyt alkoi Jaakobin pitkä pakomatka. Se on aivan kuin tuhlaajapojan tie. Ja Raamattu sanoo, mitä ihminen kylvää, sitä samaa hän myös niittää. Nyt alkoi Jaakob niittää kylvöään 20 vuotta kestäneellä pakomatkallaan. Koko perhe hajosi ja kärsi Rebekan ja Jaakobin väärinteosta. Jaakobin oli paettava henkensä edestä, eikä äiti koskaan enää nähnyt rakasta poikaansa niin kuin oli suunnitellut. Jaakob petti vanhan isänsä vuohen nahalla. Hänet itsensä myöhemmin pettivät hänen omat poikansa vuohipukin verellä. Näytelen hänelle vaatteita. Nämä ovat poikasi Joosefin vaatteet, katso nyt. Hänet on surmattu. Ihmisen eteen kiertyvät hänen kättensä teot. Ja sieltä tulee eteen. Jaakob aiheutti isälleen surun, kun piti luopua pojastaan. Vanhana hänen itsensä piti luopua Joosefista, rakkaimmasta pojastaan. Niin tarkkaa on Jumalan kohtalo ja seuranta. Kun Jaakob nyt on siellä pakomatkallaan, niin Raamattu kertoo luvussa 28, jakeessa 10 ja 11, niin Jaakob lähti Beersebasta ja mennäkseen Harraniin, ja hän osui erääseen paikkaan, johon hän yöpyi. Näin me monesti luulemme, että aivan sattumalta tapahtuu elämässä ja matkallamme asioita, kun Jaakobistakin sanoi, että hän aivan osui vaan, mutta kyllä siinä on Jumalan johdatus. Ei me noin vaan osuuta sinne ja tänne, vaan Jumala johtaa. Ja siinä hän yöpyi, sillä aurinko oli laskenut ja hän otti sen paikan kivistä yhden, pani sen päänsä alaiseksi ja asettui nukkumaan siihen paikkaan. Niin hän näki unta ja katso, maan päälle oli asetettu tikapuut, joiden pää ulottui taivaaseen, ja katso, Jumalan enkelit kulkivat niitä myöten ylös ja alas. Ja katso, Herra seisoi hänen edessään ja sanoi, minä olen Herra, sinun isäsi Abrahamin Jumala ja Iisakin Jumala. Tämän maan, jonka päällä sinä makaat, minä annan sinulle ja sinun jälkeläisillesi. Ja 16. Ja Jaakob heräsi unestansa ja sanoi, Herra on totisesti tässä paikassa, enkä minä sitä tiennyt. Ja pelko valtasi hänet, ja hän sanoi, kuinka peljättävä onkaan tämä paikka. Tämä on varmasti Jumalan huone ja taivaan portti. Ja 19. Ja hän kutsui paikan Beeteliksi, nimi merkitsee Jumalan huone. Vaikka Jaakob oli kodissaan saanut jumalisen kasvatuksen, hänet oli opetettu tuntemaan Israelin Jumala. Hänen isoisänsä pyhäkoulussa hän istui. Niin uskon, sillä Abraham eli vielä 15 vuotta Jaakobin elin aikana. Niin sittenkään hän ei ollut omaksunut omakohtaista elävää uskoa. Hän ei ollut uudesti syntynyt.
hän säikähti, kun Jumala ilmestyi tuolla Beetelissä. Siellä hän kivipää alusena nukkui pakomatkallaan ja oli näki enkeleitä nousevan tikapuita taivaaseen ja laskeutuvan alas. Hänen sydämensä ei viihtynyt Beetelissä, vaan hän sanoi, kuinka peljättävä on tämä paikka, äkkiä pois täältä. Uskovainen ihminen riemuitsee, jos Jumala ilmestyy. Hän sanoi, tässä minä viihtyn. Tässä Jumala ilmestyy. Minä haluan tähän pysähtyä. Tämä on Jumalan huone. Uskomaton pelkää Jumalan huonetta, eikä viihdy siellä, kun sen sijaan uskovainen rakastaa. Salmissa 1, jakeessa 5 sanotaan, sen tähden eivät jumalattomat kestä tuomiolla, eivätkä syntiset vanhurskasten seurakunnassa. Ei ollut Jaakob vielä asioitaan selvittänyt Jumalan edessä, ja kuitenkin Jumala ilmestyi. Minä uskon, että Jumala kutsui Beetelissä Jaakobia, ja siellä hän näki tällaisen valtavan uninäyn. Ja Beetel merkitsee kristitylle. Se on hyvin tärkeä paikka. Beetelissä me saamme käsittää ja katsella tälle näy. Me saamme katsella näkymättömän maailman todellisuutta viisauden ja ilmestyksen hengessä. Oletteko muuten rukoilleet, että Jumala antaisi teille tämmöisiä ilmestyksiä? Tätä Paavali rukoili. Ja hän rukoili, että Jumala antaisi tämmöisiä ilmestyksiä toisillekin uskovaisille. Se on kirjoitettu Efesolaiskirjan 1. luvussa, jakeessa 17. Efesolaiskirje 1. luku jae 17. Anoen, että meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala, kirkkauden Isä, antaisi teille viisauden ja ilmestyksen hengen hänen tuntemisessaan, ja valaisisi teidän sydämenne silmät, että tietäisitte, mikä on se toivo, johon hän on teidät kutsunut, kuinka suuri hänen perintönsä, kirkkaus hänen pyhissään. Ja koko luku loppuun. Beetel, sillä on valtava merkitys. Siellä uninäyssä taivaat aukenivat, ja Jaakob sai katsella enkeleitä. Mutta vielä hän heitä säikähti ja Jumalan näkyjä, mutta myöhemmin tulemme tilanteeseen, jossa hän ei enää Jumalaa pelkää. Jeesus puhuu päällensä laskeutuvista enkeleistä. Hän sanoo Johanneksen evankeliumin 1. luvussa, te saatte nähdä enkeleitä laskeutuvan ihmisen pojan päälle. Siellä erämaan kiusauksissa enkelit tekivät hänelle palvelusta, myös Getsemaanessa. Ja siellä haudassa, jossa Jeesus nukkui kivipäänsä alla, kivivuoteella enkelit ilmestyivät. Beetelin yön vietto kivipään alla viittaa Jeesukseen haudassa ja tuolle haudalle enkelit laskeutuvat. Vain Jeesuksen kuoleman kautta meillä on pääsy, eli tikapuut, taivaaseen. Sitten Jaakob saapuu perille, luku 29, ja Jaakob lähti matkaan ja tuli idän miesten maalle. Ja täällä idän miesten maalla hän sitten vietti niin suuren osan elämäänsä. Se oli Harranissa siellä Mesopotamiassa, nykyisessä Irakissa. Ja Jaakobin aika siellä Harranissa on osuva esikuva juutalaisista tämän päivän pakomatkalla. Hajoitettuna vieraisiin maihin, kaukaisiin maihin. Ja koko
Jaakobin elämästä muodostui tällainen tuhlaajapojan tie. Yhtä mittaisen vaivan, paimentamisen, työn ja oveluuden ja petoksen ja ylen katseen alla. Ja seuraavat 5 yhtymäkohtaa Jaakobin ja hajaannuksessa asuvien juutalaisten kesken voimme löytää. Ensinnäkin, Jaakob oli poissa siunauksen maasta, samoin kuin juutalaiset tänä päivänä ovat vieraalla maalla, poissa Jumalan Israelista. Toiseksi, hän oli ilman alttaria. Ei ollut hänellä Harranissa idänmiesten maalla yhtään alttaria. Kolmanneksi, hän sai huonon maineen. Luku 31, jae 1. Mutta hän sai kuulla, että Laabanin pojat puhuivat näin. Jaakob on anastanut kaikki, mitä isämme omisti. Isämme omaisuuden hän on hankkinut itselleen ja kaiken tämän rikkauden. Ja Jaakob huomasi Laabanin kasvoista, ettei hän ollut häntä kohtaan niin kuin ennen. Ja Herra sanoi Jaakobille, palaa isiesi maahan ja sukusi tykö, minä olen sinun kanssasi. Tänäkin päivänä juutalaisilla on huono maine. Heitä syytetään, nämä riistävät ja oveluudella saavat suuria omaisuuksia. He vievät meiltä työpaikat ja niin edelleen. Neljänneksi. Jaakob oli kuitenkin Jumalan liitossa, samoin kuin juutalaiset. Ja viidenneksi, lopulta Jaakob kuljetettiin ja johdatettiin takaisin, samoin kuin juutalaiset. Tutkikaa Jaakobin elämää, te jotka teette juutalaistyötä tuolla Venäjällä, löydätte paljon yhtymäkohtia siitä, minkälaista on juutalaisten elämä tänä päivänä, samoin kuin Jaakobin elämä tuolla idän miesten maalla. Sillä Jaakobin elämän tapahtumat ovat profetaalisia ja ne viittavat Israelin kansan 12 sukukunnan kohtaloihin. Ja nämä sukukunnat polveutuvat Jaakobista. Sitten Jaakob kohtaa kaivolla elämänsä naisen. Se on kirjoitettu luvussa 29, jakeessa 9. Ja hänen vielä puhuessaan heidän kanssaan tuli Raakel isänsä lammasten kanssa, sillä hänen oli tapana olla paimenessa. Kun Jaakob näki Raakelin, enonsa Laabanin tyttären, ja enonsa Laabanin lampaat, astui hän esiin ja vieritti kiven kaivon suulta ja juotti enonsa Laabanin lampaat, ja Jaakob suuteli Raakelia ja korotti äänensä ja itki. Kaivo oli kohtauspaikka. Sieltä löytyi Raakel, sieltä oli löytynyt Rebekka, ja sieltä löytyi vaimo Moosekselle, ja kaivollahan se Jeesus syntisen naisenkin kohtasi. Kaunis rakkaus syttyi näiden kahden välillä. Raakel oli hyvin viehättävä neitonen ja Jaakob lupasi palvella 7 vuotta työtä vuorotta, jos vain saa tuon tytön. 7 vuoden odotus kuulostaa meistä sanomattoman romanttiselta, mutta totuus tässä on hiukan karumpi. Se oli morsiaimen hinta, jonka Jaakob piti maksaa, kun hän köyhänä poikana ei omistanut lehmiä eikä kameleita, piti maksaa työllä morsiaan. Meidän kulttuurissammehan isä antaa tyttärelleen myötäjäisiä, mutta niin ei ole afrikkalaisessa kulttuurissa eikä Arabiassa, vaan tyttärestä pitää saada suuri maksu ja mitä kauniimpi sen enemmän kameleita se maksaa. Ja Raakel maksoi 7 vuoden työpalvelun. Ja sitten huomaamme, että tämä nuorten romanssi turmeltui,
kun ahne appi Laaban petti Jaakobin laittamalla Lean Raakelin tilalle. Ja näin ovella Laaban sai 7 vuotta lisää ilmaista työpalvelua Jaakobilta, sillä Laaban oli huomannut, että tuo mies rakastaa Raakelia suunnattomasti, mitä minä tästä hyödyn. Aha, kyllä se 14 vuottakin palvelee, kun pannaan Lea siihen nyt, niin se palvelee vielä 7 vuotta lisää, niin minä saan ilmaista työtä. Näin ovelasti petti tuo Laaban Jaakobin, ja Jaakobin näin sallittiin niittää sitä häpeän ja surun satoa itse valitsemallaan tiellä, niin kuin hän oli pettänyt, niin hänet petettiin. Mitä me kylvämme, sitä me niitämme. Jaakobin perhe. Jaakob oli moniavioinen. Moniavioisuus johti riitoihin, mustasukkaisuuteen, kotitappeluihin ja toraan ja kotiongelmiin. Uudessa testamentissa moniavioisuus on kielletty. Siellä sanotaan, hän olkoon yhden vaimon mies. Israelin kantaisät nyt syntyivät Jaakobille ja vielä näiden 14 vuoden lisäksi Jaakob tekee työtä 6 vuotta, yhteensä 20, saadakseen vähän omaisuutta. Ja nyt Laaban ja Jaakob molemmat koittavat olla toinen toistaan ovelampia, pettäen toinen toistaan, ja Jaakob kuorii oksia saadakseen näin lisää vuohia, kirjavia vuohia. Mutta eivät suinkaan oksiin kuoritut valkeat juovat lisänneet karjaa, vaan Jumala, joka oli taivaassa. Se on kirjoitettuna luvussa 31, jakeessa 9. Niin on Jumala ottanut isänne omaisuuden ja antanut minulle. Jae 11 ja 12. Ja Jumalan enkeli sanoi minulle unessa, Jaakob, minä vastasin, tässä olen. Niin hän sanoi, nosta silmäsi ja katso, kaikki vuohipukit, jotka astuvat laumaa, ovat juovikkaita, pilkullisia ja kirjavia, sillä minä olen nähnyt kaiken, mitä Laaban sinulle tekee. Se oli Jumala, eikä ne kuoritut oksat, joka on taikatemppu, ovela, noituuden harjoitus, jota Jaakob yritti harjoittaa saadakseen lisää karjaa. Nyt vihdoinkin, kun monia lapsia on jo syntynyt siellä, nämä Israelin kantaisät, tehän muistatte vanhat, mikä heidän nimensä oli. Heitä oli Ruben, Simeon, Leevi, Juuda. En ymmärrä, miksi ennen vanhaan koulussa uskonnon opettajat näkivät niin tärkeäksi päntätä nämä 12 nimeä meidän päähämme. Mitä teologista merkitystä oli päntätä näitä 12 nimeä? Ruben, Simeon, Leevi, Juuda, Daan, Naftali, Gad, Asser ja niin edelleen meidän päähämme. Varmaan te vanhat muistatte vieläkin niin kuin vettä vaan nämä nimet. Olisi mieluummin opettanut, kuinka uudesti synnytään ylhäältä elävään toivoon, ennen kuin nämä 12 nimeä, millä ei ole minkäänlaista merkitystä. En minä ainakaan ymmärrä mitään merkitystä näiden nimien ulkoa oppimiselle, mutta ne olivat äärettömän tärkeitä. Nyt Jumala sanoo Jaakobille, lähde kotimaahasi, lähde pois täältä. Se on kirjoitettu luvussa 31, jakeessa 2 ja 3. Ja Jaakob huomasi, mä luinkin sen jo, että Laabanin kasvot olivat muuttuneet uhkaavaksi. Ei juutalaiset ennen lähde, ennen kuin ympäristön kasvot muuttuu uhkaavaksi. Ja pilvet nousevat tuolla Venäjälläkin tällä hetkellä. Juutalaisia aletaan vihata enemmän ja enemmän. Laabanin kasvot alkavat muuttua uhkaaviksi. Ja vihamieliseksi ei ole niin kuin ennen. Jumala käski palata sinne, mistä olet lähtenytkin, isiesi maalle. Se oli sana tuhlaaja pojalle, palaa sinne isäsi luokse.
tämän armottoman työpalvelun jälkeen. Jaakob itse kuvaa työpalvelua näin. Hän sanoo, että päivällä vaivasi minua helle, yöllä vilu ja uni pakeni silmistä. Näin rankkaa oli palvella 14 vuotta Raakelin tähden. Ja niin Jaakob lähti. Hän nimenomaan pakeni sieltä perheineen. Huomatkaa tämä. Ja juutalaiset eivät tahdo lähteä, ellei uhkaavat pilvet ensin nouse. Laaban ajoi miehineen heitä takaa, ja seuraukset olisivat olleet kohtalokkaat, ellei Jumala nimenomaan puhunut Laabanille unessa, älä puhu Jaakobille, ei hyvää eikä pahaa. Ja niin Laaban pelkäsi tätä Jumalan käskyä. Lähtiessään Raakel varasti kotijumalat. Mitä nämä olivat? Pieniä Jumalan kuvia, niin pieniä, että ne mahtuvat satulaan, jonka päällä Raakel istui. Ja ne olivat niin äärettömän tärkeitä, että tämä Laaban järjesti kalliin taka-ajomatkan saadakseen nuo kotijumalat takaisin. Siinähän olisi kokonainen saarnan aihe, mutta en enempää niistä kotijumalista nyt puhu. Ne pitäisi panna pois. Ja sitten tulemme hyvin tärkeään asiaan, ja tähän päättyy tämä Raamattu tunti, kun olemme tämän käsitelleet luvussa 32. Tässä sanotaan, mutta Jaakob kulki tietänsä. Ihminen ei ennen tule uskoon, ennen kuin hänen oma tiensä on loppuun kuljettu. Jaakob kulki tietänsä. Se tie vielä jatkui, hänen oma tiensä, mutta se oli jo lähellä loppuaan. Petetyn veljen kohtaaminen kauhistutti Jaakobia, sillä hän kuuli, että Esau tulee vastaan 400 miehen voimalla, ja hän pelkäsi. Hän alkoi lähettää joen yli karjaa osastoittain ja perhettään, ja viimein hän jäi yksin toiselle rannalle. Hän kauhistui kohdata Esauta. 20 vuotta sitten alkanut pakomatka ja veljen kohtaaminen ei ollut yhtään tullut helpommaksi. Syyttävä oman tunnon syytökset eivät ole yhtään pienentyneet 20 vuoden aikana. Rikoslaissa rikos vanhenee, oliko se nyt 10 tai 20 vuoden kuluttua, mutta ei se omassa tunnossa vanhene. Ja hän pelkäsi, anteeksi ei ollut pyydetty. Kuinkas nyt kohdataan veli? Hän oli 20 vuotta paossa anteeksi pyyntöä, hänen olisi pitänyt pyytää anteeksi isältä ja veljeltä. Hän kantoi rikosta tunnollaan näin kauan, ja kerran se oli edessä. Ei auttanut mikään. Hän jäi yksin rannalle. Nyt olen varma, että Jaakob suunnitteli, minkäs ovelan tempun minä nyt tekisin, että minä tästä pulmasta selviän. Lähdenkö karkuun? Mutta sehän olisi raukkamainen temppu, kun koko perhe ja pienet lapset on siellä toisella puolella, ja minä karkuun lähtisin. En voi lähteä karkuun. Ja hän tuskaili, ja sinä yönä ei uni tullut. Hän taisteli siellä, ja luemme jakeesta 24. Ja Jaakob jäi yksinänsä toiselle puolelle, silloin painiskeli hänen kanssaan muuan mies päivän koittoon saakka. Ja kun mies huomasi, ettei hän häntä voittanut, iski hän häntä lonkkaluuhun, niin että Jaakobin lonkka nyrjähti hänen painiskellessaan hänen kanssaan. Ja mies sanoi, päästä minut, sillä päivä koittaa. Mutta hän vastasi, en päästä sinua, ellet siunaa minua. Ja hän sanoi hänelle, mikä sinun nimesi on? Hän vastasi, Jaakob. Silloin hän sanoi, sinun nimesi älköön enää olko Jaakob, vaan Israel, sillä sinä olet taistellut Jumalan ja ihmisten kanssa ja olet voittanut. Ja Jaakob kysyi ja sanoi, ilmoita nimesi. Hän vastasi, miksi kysyt minun nimeäni? Ja hän siunasi hänet siinä. Ja Jaakob antoi sille paikalle nimen Penuel. Uudesti syntymisen painiottelu.
Joko on tullut käytyä tämä painiottelu miehen kanssa? Kukahan se mies oli? Minä uskon, hän on Herra Jeesus Kristus, joka siellä painiskeli Jaakobia vastaan. Nyt oli totuuden hetki tullut. Enää ei voinut pakoon juosta, niin ahtaalle elämä oli ajettu. Ei enää päässyt. Raamattu sanoo Hosean kirjassa luvussa 12, että Jaakob itki ja rukoili tätä hänen kanssaan painiskelevaa olentoa. Vararikko on hengellisen herätyksen ehto. Jaakob ei tahtonut luopua omasta tahdostaan ja omasta tiestään, mutta Jumala vaati sen häneltä. Luovuta itsesi kokonaan, ehdoitta minulle. Ja Jaakob painiskeli, ei tahtonut luopua. Ja niin kova oli painiottelu, että Herran täytyy iskeä voittaakseen. Kuulkaa, Herra voi iskeä meidänkin elämäämme, jos emme luovuta elämäämme Jeesukselle täydellisesti. Mikä tämä isku oli? Jaakobin kohdalla se oli isku, lonkka, luuhun, mutta joskus se voi olla joku muu. Se voi olla vamma, ruumiin vamma. Se voi olla sairaus, se voi olla läheisen kuoleman tapaus. Ja esimerkiksi isän tai äidin kuolema, se voi olla konkurssi, se voi olla sydäninfarkti. Herra iski Jaakobia lonkaluuhun, etkö luovuta jo? Näinkö pitkälle täytyy mennä, ennen kuin kokonaan luovutetaan sydän elävälle Jumalalle? Kalevi Lehtinen kertoo, hän tahtoo, Jumala puhui hänelle, menee Venäjälle pitämään missiota. Hän sanoi, että eihän minä voi millään katso nyt Jumala, minun almanakka vuosi täyteen etukäteen kirjoitettu. No Jumalalle se oli helppo ohjelma, ei tarvinnut kuin yksi infarkti, niin kalenteri oli ihan tyhjä. Oli vapaa lähtemään Venäjän missioon. Herra iski. Ja kun nyt tämä painiottelu käytiin, Jaakob luopui omasta tahdostaan, se on siunattu painiottelu Jumalan kanssa. Murtunut sydän, Herra saa voittaa. Mutta kuinka nyt sitten Jumala sanoi tässä, sinun nimesi älköön enää olko Jaakob, vaan Israel, joka nimi merkitsee, hän taisteli Jumalan kanssa, sillä sinä olet taistellut Jumalan ja ihmisten kanssa ja olet voittanut. Kumpi se voitti? Herra sanoo Jaakobille, että olet voittanut. Eikö se Jumala voittanut tämän painiottelun, kun hän löysi lonkkaa ja se joutui lähtemään liikaten siitä pois. Jumalahan se voitti, mutta kun Jumala voittaa, niin se on sinun voittosi. Kun Jumala saa sinut voittaa, niin se on sinun siunauksesi ja voittosi. Se oli ahdas portti Jaakobille. Jeesus sanoo Matteuksen evankeliumin 7. luvussa, menkää ahtaasta portista sisälle, sillä se tie on lavea. Ja portti avara, joka vie kadotukseen, mutta tie kaita ja portti ahdas, joka vie elämään. Siunaus Jaakobille ei tullut synnin päälle, vaan Jaakobin piti tunnustaa nimensä, minä olen pettäjä Jaakob. Ja siitä lähti elämän tie. Ja meidänkin elämämme on Jaakob niin kauan, kun painiottelu on käyty ja tunnustus tapahtunut, minä olen Jaakob, pettäjä Jumalan edessä. Herra tahtoo perin pohjin meidät pelastaa kaikista omista teistä. Ja siitä lähti uusi luomus, Israel, vaikka ontuen, mutta kuitenkin onnellisena. Ei enää omaa tietänsä kulkean, vaan Jumalan tietä Herran askelissa, jotka hän on edeltä käden valinnut, että me niissä vaeltaisimme. Raamattu sanoo, jos joku on Kristuksessa. Hän on uusi luomus, se joka mikä on vanhaa on kadonnut, katso, uusi on sijaan tullut.
painiottelu päättyi, veli voidaan kohdata. Ja mitä tapahtui? Eihän sitä tarvinnutkaan pelätä. Sehän tuli siellä vastaan iloisena se Eesau. Siellä veljet kohtasivat, ei minkäänlaista vihaa eikä kaunaa, kyyneleet vuotivat. Jumala oli veljenkin valmistanut, ettei ruvennut tappelemaan Jaakobin kanssa. Ja kaikki kävi hyvin. Antakaamme elämämme Jeesukselle tällä tavalla, niin kuin Jaakob, niin nimi muuttuu. Pettäjästä tulee toinen mies ja toinen nainen. Onko teillä esirukousaiheita?